hinnan ja tuloksen suhteuttava PE ja hinnan ja oman pääoman tasearvon suhdetta mittaava PB ovat arvosijoittajan tärkeimmät tunnusluvut. Mitä pienempi tunnusluku on, sitä edullisemmalta yhtiö vaikuttaa sillä mitattuna. Tunnusluvut voi yhdistää kertomalla ne keskenään. Taulukkoon on koottu valuaattomin valukonsensustietokannasta 10 edullisinta Helsingin pörssin yhtiötä kuluvan vuoden ennustettujen PE ja PB-lukujen tulolla mitattuna. Kärki on vankasti kiinteistösijoitusyhtiöiden hallussa. 49 yhtiön listalta kärkikymmenikköön pääsevät myös elintarvikeyhtiöt HK-Scan, Lännentehtaat ja Atria. Defensiivisyyttä edustavat lisäksi esimerkiksi pakkausyhtiö Huhtamäki ja teleoperaattori Telia Sonera. Kärkikymmenikön yhtiöistä 3 kiinteistösijoitusyhtiön lisäksi Lännentehtaat ja Atria on arvostettu alle oman pääoman tasearvon.